David Brown traktori 950 Implematikki, vuosimalli 1960. 9 astetta on pakkasta. En muista milloin on käynyt. Kokeillaan lähteekö käymään. Pitkään startatutti niin kuin näkyy, mutta ei nyt mitään mahdottomasti ja meinas akku kyykätä. Mutta kun hetkeksi pysäytti starttaamisen ja otti uudestaan, niin kuin kuvasta näkyy, niin hienosti lähti vaan David Browni käyntiin. Ja tosissaan en muista milloin liian viimeksi käytetty.